Herran armoa ja rauhaa. Minä tässä iltahetkessä koen näin, että minä puhun tuosta Jaakobin elämän vaiheesta. Nyt kun Jaakob oli saanut tämän esikoisoikeutensa vähän niin kuin oudosti, vähän tällä tavalla niin kuin veljeltänsä vähän niin kuin varastaankin ikään kuin tämän, mutta se oli kuitenkin Herran tahto, että se niin meni. Hänen veljensä Eesauhan oli ottanut pakana vaimoja ja Herra ei sitä liian hyväksynyt, että näin tämä olisi mennyt ja äitikään ei hyväksynyt. Mutta mä ensin luen tähän, minkä tyyppinen tämä Vanha testamentti meille yleensä on. Ja tämä on todella esikuvallista meille. Mä luen tuosta ensin yhden jakeen Paavalin ensimmäisestä kirjasta korintolaisille. Luen vaan jakeen 11, mutta ennen kuin luen tämän, niin tämä aika kertoo tässä sitten siitä, kun Israel oli erämaavaelluksella. He tekivät monenlaista syntiä, heillä oli epäjumalia, heillä oli huoruutta, monenlaista niskoittelemista, napisemista. Niin heiltä sanotaan sitten tällä tavalla näin, että tämä, mikä tapahtui heille, on esikuvallista ja on kirjoitettu varoitukseksi meille, siis koko seurakunnan aikakauteen, jolle maailman aikojen loppukausi on tullut. Maailman aikojen loppukausi on alkanut siitä, kun Jeesus ristiinnaulittiin ja seurakunta syntyi ensimmäisenä helluntaina. Nyt on vaan me elämme tässä ajassa, mikä nyt on meneillänsä, niin tämä on tämän pitkän maailman aikojen loppukauden loppuhuipentumoa. Mutta mä en niinkään sitä kovin paljon siitä alueesta nyt tällä hetkellä. Minä tosiaan puhun tästä Jaakobin elämästä ja nimenomaan sitten näistä vaimoista, mitä hänelle siellä tuli. Siinä on Leija ja Raakel ja vähän niin kuin erikoisesti tuli tämä Raakel ensiksi Jaakobin vaimoksi. Ja tässä vaiheessa sanon näin, niin tämä on mulla tämä puheen ydin sanoma tässä, että tämä Leea on seurakunnan symboli, seurakunnan esikuva ja Raakel on Israelin esikuva. Raakelistahan sanotaankin tämä profeettiakin näin, että Raakel itkee lapsiansa eikä lohdutuksesta huoli. Ilmeisesti tarkoittavat tätä lasten murhaa siellä kuningas Herodoksen aikana, kun hän sai kuulla Itämaan tietäjiltä, että on syntynyt juutalaisten kuningas. Hän halusi estää tämän kuninkuuden ja siellä tapettiin kaikki sitten, mitä siellä oli, niin alle 2-vuotiaat sitä nuoremmat. Ja Raakel on tässäkin tapauksessa jo ihan selkeästi seurakunnan, eikö siis Israelin esikuva. No joo, minä alkan tästä ensimmäinen Mooses 29 ihan alusta lähtien. Nyt tämä kertoo siitä ajasta, kun Jaakob lähtee sinne Harraniin, siinä sukulaistensa luokse, sieltä hakemaan vaimoa, koska sitä ei saanut ottaa pakana kansuista. Tähän aikaan oli vielä tällainen sukulaisavioliitot sallittu ja se oli se ihmisen perimä vielä niin hyvä. Nykyään sitä ei tällaista ei enää saa ollakaan, koska saattaa tulla, tämä perimä on meille jo niin heikentynyt, voi olla vaikka minkälaisia sairauksia lapsiinkin sitten. No niin, ei siitä sen enempää. Jaakob lähti matkaan ja tuli Idän miesten maalle. Ja katso, hän huomasi Kerolla kaivon ja katso, sen ääressä makasi 3 lammaslaumaa. Sillä siitä kaivosta oli tapana juottaa laumoja ja kaivon suulla oli suuri kivi. Sen tähden annettiin kaikkien laumojen kokoontua sinne ja sitten vieritettiin kivi kaivon suulta ja juutattiin lampaat, jonka jälkeen kivi taas pantiin paikoilleen kaivon suulle. Ja Jaakob sanoi heille, veljeni, missä te olette? He vastasivat, Harranista olemme. Hän kysyi heiltä, tunnetteko Laapanin, Naahorin pojan? He vastasivat, tunnemme. Ja hän kysyi heiltä, voiko hän hyvin? He vastasivat, hyvin hän voi. Ja katso, Raakel, hänen tyttärensä, tulee tuolla lammasten kanssa. Hän sanoi, vielä on täysi päivä ja liian aikaista koota lauma. Juottakaa lampaat ja viikää ne takaisin laitumelle. He vastasivat, emme voi, ennen kuin kaikki laumat ovat koolla ja kivi on vieritetty kaivon suulta, sitten juotamme lampaat. Hänen vielä puhuessaan heidän kanssaan tuli Raakel isänsä lammasten kanssa, sillä hänen oli tapana olla paimenessa. Kun Jaakob näki Raakelin, enonsa Laapanin tyttären ja enonsa Laapanin lampaat, astui hän esiin ja vieritti kiven kaivon suulta
ja juotti enonsa Laabanin lampaat. Ja Jaakob suuteli Raakelia ja korotti äänensä ja itki. Tämä on aika erikoinen kohtaaminen, kun elämänsä ensimmäisen kerran kohtaavat, niin siitä vaan heti vaan suutelui Raakelia. No se oli tällaista aikaa. Niin Jaakob ilmoitti Raakelille, että hän oli hänen isänsä sukulainen ja Rebekan poika. Ja Raakel riesi pois ja ilmoitti sen isällensä. Kun Laaban kuuli kerrottaman Jaakobista, sisarensa pojasta, riensi hän häntä vastaan, syleili ja suuteli häntä ja toi hänet kotiinsa. Hän kertoi Laabanille kaikki, mitä oli tapahtunut. Ja Laaban sanoi hänelle, niin, sinä olet minun luotani ja lihaani. Ja hän asui hänen luonaan kuukauden päivät. Ja Laaban sanoi Jaakobille, olet tosin sukulaiseni, mutta palvelisitko silti minua palkatta? Sano minulle, mikä on palkkasi oleva. Mutta Laabanilla oli 2 tytärtä. Vanhemman nimi oli Leea, nuoremman nimi oli Raakel. Ja Lealla oli sameat silmät, mutta Raakelilla oli kaunis vartalo ja kauniit kasvot. Tästä ei ehkä aivan jokainen taida tykätä, nyt kun minä sanon tämän, että tämä Raakel on seurakunnan symboli, eikö tämä Leea on seurakunnan symboli. Hänellä oli sameat silmät. Tästä on jotenkin muissa käännöksissä sanotaan jotenkin toisella tavallakin. Mutta kuitenkin Raakelilla oli kaunis vartalo ja kauniit kasvot. Ja Jaakob rakasti Raakelia, niin hän sanoi, minä palvelen sinua 7 vuotta, saadakseni Raakelin nuoremman tyttäresi. Laban vastasi, parempi on, että anna hänet sinulle, kuin että antaisin hän jollekin toiselle, jää luokseni. Jaakob palveli siis 7 vuotta saadakseen Raakelin, ja ne tuntuivat hänestä muutamalta päivältä. Niin hän rakasti häntä. Sen tähden Jaakob sanoi Laabanille, anna minulle vaimoni, sillä aikani on nyt kulunut umpeen, mennäkseni hänen tykönsä. Silloin Laaban kutsui kokoon kaikki sen paikakunnan asukkaat ja laittoi pidot. Mutta illalla hän otti tyttärensä Leean ja vei hänet hänen luokseen, ja hän yhtyi häneen. Ja Laaban antoi orjattarensa Silpan tyttärellensä Lealle orjattareksi. Tämä on kyllä aika erikoinen asia, että tässä näin käytiin, että Jaakob ei tunnistanut ollenkaan, että se ei ollutkaan Raakel, vaan olikin Leea. No, sitä ei tiedä, mistä tämä näin johtuu, mutta pitää huomata, että he olivat pakanamaalla. Nämä olivat aramilaisia, näin Raamat sen sanoo. Siellä on voinut olla kyllä alkoholijuhliakin. Ei se Raamattu tästä näin kyllä sanoa, minä ainakaan muualtakaan ole nähnyt. Mutta tämä tuntuu tosiaan oudolta, että tässä näin käytiin. Että Jaakob ei tosiaan tunnistanut Leaa ollenkaan. Niin kuin siinä mielessä, että hän olikin Leea. Aamulla hän näki, että se oli Leea. Ja hän sanoi Laabanille, mitä oletkaan minulle tehnyt? Olen palvellut sinua saadakseni Raakelin. Miksi petit minut? Laaban vastasi, ei ole meidän maassamme tapana antaa nuorempaa ennen vanhempaa. Vietä nyt vain tämä hääviikko loppuun, niin annetaan sinulle toinenkin, kunhan olet palveluksessani vielä toiset 7 vuotta. Ja Jaakob suostui siihen. Ja kun hän oli viettänyt sen viikon loppuun, antoi Laaban myöskin tyttärensä Raakelin hänelle vaimoksi. Ja Laaban antoi orjattajansa Bilhan tyttärellensä Raakelille orjattareksi. Ja hän yhtyi myös Raakeliin, ja Raakel oli hänelle rakkaampi kuin Leea. Ja hän palveli Laabanien luona vielä toiset 7 vuotta. Ja kun Herra näki, että Leaa hyljeksittiin, avasi hän hänen kohtunsa, mutta Raakel oli hedelmätön. Katokaa sisaret veljet, tässä on täysin selkeä esikuva seurakunnassa tämä Leea. Nimittäin seurakunta alkoi ensimmäisenä helluntaina, kun seurakunta syntyi, alkoi heti paikalla synnyttämään. Ihmiset tuli paljon uskoon heti aivan ensimmäisenä päivinä, kun syntyi seurakunta. Ja tämä Leea tosiaan alkaa synnyttämään heti paikalla. Tämä on kuva sitä apostolisen ajan valtavasta hengen voimasta, mikä syntyi nimenomaan, kun seurakunta syntyi. Ja
siitä lähti liikkeelle voimakkaat herätykset. Tämä on kuva siitä. Niin Lea tuli raskaaksi ja synnytti pojan, antoi hänelle nimen Ruuben, sanoen, Herra on nähnyt minun kurjuuteni, nyt on mieheni rakastama minua. Ja hän tuli jälleen raskaaksi ja synnytti pojan ja sanoi, Herra on kuullut, että minua hyljitään ja on antanut minulle myös tämän. Niin hän antoi hänelle nimen Simeon. Näin on oma merkitys, mutta mä en näistä kaikista merkityksistä en sitten alkaa puhumaan. Ja hän tuli jälleen raskaaksi ja synnytti pojan ja sanoi, nyt kai mieheni vihdoinkin kiintyy minuun, sillä olenhan synnyttänyt hänelle 3 poikaa. Sen tähden hän antoi hänelle nimen Leevi. Ja hän tuli vieläkin raskaaksi ja synnytti pojan ja sanoi, nyt minä kiitän Herraa. Sen tähden hän antoi hänelle nimeni Juuda. Sitten hän lakkasi synnyttämästä. Tämä Juudan nimi tarkoittaa kiittää ja ylistää, tämä Juudan nimi. No, tässä on nämä 4 ensimmäistä poikaa nyt sitten. Tässä on tosiaan sen alkuseurakunnan voimakas symboli. Ja se on jatkunut toki apostolisen ajan jälkeenkin vielä jonkun matkaa. Silloin seurakunta oli oikein siinä aidossa voimassansa ja Herran armossa ja rakkaudessa. Ja silloin on paljon tullut ihmisiä uskoon. Mutta sitten, mitä nämä kuinka näiden kanssa nyt sitten käytiin? Mä pikkuisen poikkean tästä aiheesta. Nythän tässä käytiin niin, että esikoisuus tuli Juudalle, 4. pojalle. 3 poikaa, ensimmäistä poikaa taas kyllä sitten jää pois tästä esikoisuudesta. Tämä Ruuben, tämä ensimmäinen esikoinen. Myöhemmin se tulee tästä ilmi, mä en sitä enää täältä sen kun me lue, mutta hän meni ja makasi isänsä sivuvaimon kanssa, Jaakobin sivuvaimon kanssa. Hän menetti esikoisuutensa. Sitten Simeon ja Leevi, veljykset. Nyt kun ovat siellä menossa tätä luvattua maata kohden, niin siellä on kansa, jonka kanssa he tekevät liiton. Ja tekevät sen tällä tavalla ilkeästi, että he ympärileikkaavat heidät. Ja muuten he sanovat, että he eivät liittyä heidän kanssaan eivät tee, eivätkä tule samaksi kansaksi. No 3. päivänä, kun nämä olivat miehen puolet kipeimmillänsä, ne tappoivat nämä miehet siellä. Niin sen takia nämä Leevi, nämä eivät saaneet sitten tosiaan esikoisoikeusta ollenkaan, he menettivät sen sitten. Simeon ja Leevi veljekset. Heidän aseensa ovat väkivallan aseet, sanotaan sitä myöhemmin, he eivät sitä saaneet. Mutta nyt sitten alkaa erikoinen kausi tästä luvusta 30 eteenpäin. Kun Raakel näki, ettei hän synnyttänyt Jaakobille, karehti hän sisartaan ja sanoi Jaakobille, hanki minun lapsia, muuten minä kuolen. Nyt Raakel tekee tällaisen, hän on kovasti katkeroitunut varmaan, kun hän ei saanut lapsia ollenkaan ja Leija oli saanut 4 poikaa. Niin Jaakob vastasi Raakelille ja sanoi, minäkö olen Jumala, joka on kieltänyt sinulta kohdun hedelmää. Oikein niin kuin vihastui Jaakob tällä tavalla. Mutta Raakel sanoi, tässä on orjattani Bilha, yhdy häneen, että hän synnyttäisi minun helmaani ja minäkin sitten saisin lapsia hänestä. Että alkoi tällainen aika, että nämä orjattaret alkoivat synnyttämään lapsia. Ja tässä välissä nyt sanoi heti näin, että näistäkin tuli täysivaltaisia Israelin heimoja, koska se laskettiin isästä nimenomaan nämä perintötekijät. Nykyään tämän aikakauden Israelissa lasketaan äitistä paremmin, kun äiti paremmin tiedetään ja isä ei niinkään. Mutta se on kyllä väärin, se pitää olla tosiaan isästä. Ja hän antoi hänen orjattajansa Bilhan vaimoksi ja Jaakob yhtyi häneen. Ja Bilhan tuli raskaaksi ja synnytti Jaakobille pojan. Niin Raakel sanoi, Jumala hankki minulle oikeuden. Hän kuuli minun ääneni ja antoi minulle pojan. Sen tähden antoi hänelle nimen Daana. Ja Bilha, Raakelin orjatar, tuli jälleen raskaaksi ja synnytti Jaakobille toisen pojan. Niin Raakel sanoi, Jumalan taisteluja minä olen taistellut sisareni kanssa ja olen voittanut. Hän antoi hänelle nimen Nahtaar. Mitä tämä oikein tarkoittaa niin kuin profeetallisesti, esikuvallisesti meille? Nyt tämä orjattaret alkoivat synnyttää ja nimenomaan Lea oli lakannut synnyttämästä.
Mä luen tästä sitten toki eteenpäin vielä, mutta sanon jo sen tässä vaiheessa. Tämä kuvaa. Mä oon kokenut tämän jo kauan sitten. Mä oon erääseen hengelliseen lehteen kyllä kirjoittanut tästä aiheesta jo vuosia sitten. Tämä kuvaa sitä aikaa, kun apostolinen aika päättyi ja tuli roomalaiskatolisen kirkon aika. Ja se oli tosi paha aika. Ihmisiä on tapettu vaikka kuinka paljon, jotka olivat toisessa mielessä verrattuna roomalaiskatolisen kirkon oppiin. Ja siinä on käynyt niin, että varsinkin juutalaisia on hyvinkin vähän tullut uskoa roomalaiskatolisen kirkon pimeinä vuosina. Toki sielläkin on uskovia, niin kuin ihmisiä uskoa on tullut, mutta se on ollut tosi paha, pimeä aikakausi hengellisesti. Ja tämä orjattarien kautta syntyvät lapset, minä olen tämän tosiaan aikaa näin kokenut. Tämä kuvaa nimenomaan tätä pitkää roomalaiskatolisen kirkon pitkää aikakautta. Ja se on todella ollut hengellisesti tosi pimeää. Kun Leija näki lakaneensa synnyttämästä, hän otti orjattarensa Silpan ja antoi hänet Jaakobille vaimoksi. Nyt tekee saman tempun myöskin Leija. Ja Silpa, Leijan orjatar, synnytti Jaakobille pojan. Niin Leija sanoi onneksi. Ja hän antoi hänelle nimen Gaar. Ja Silpa, Leijan orjatar, synnytti Jaakobille toisen pojan. Nyt on molemmilla näillä orjattarilla on 2 poikaa sitten. Niin Leija sanoi, onnellista minua. Niin, naiset ylistävät minua onnelliseksi. Hän antoi hänelle nimen Asser. Mutta Ruuben meni kerran ulos nisunleikkuun aikana ja löysi lemmen marjoja vainiolta ja toinen äidillensä Leijalle. Niin Raakel sanoi Leijalle, anna minulle poikasi lemmenmarjoja. Leija vastasi hänelle, eikö riitä, että olet vienyt minulta mieheni, koska tahdot ottaa vielä poikani lemmenmarjotkin. Raakel sanoi, olkoon, maatkoon tämän yön sinun kanssasi, kunhan saan poikasi lemmenmarjat. Kun Jaakob illalla palasi vainiolta, meni Leija häntä vastaan ja sanoi, minun luokseni sinun on tultava, sillä minä olen ostanut sinut poikani lemmenmarjoilla. Ja hän makasi sen yön hänen kanssaan. Ja Jumala kuuli Leijaa. Ja Leija tuli raskaaksi ja synnytti Jaakobille 5. pojan. Mitä tämä tarkoittaa nyt? Koska tämä seurakunnan symboli, Leija, taas alkoi kuitenkin synnyttämään. Mä oon tämän tosiaan jo kauan sitten kokenut näin. Tämä kuvaa meille sitä uskon puhdistusten aikakautta. Nimenomaan Lutherin aikakautta ja sitä eteenpäin aina meille asti olevaa aikakautta, meidän aikaan asti olevaa aikakautta. Nimittäin seurakunta alkoi synnyttämään oikeasti uudelleen. Siellä on toki baptistinen herätysliike ollut jo pitkän aikaa oli ollut olemassa, mutta alkoi sitten tulla näitä muitakin ja ihmisiä alkoi tulla uskoon. Tuli tällainen protestanttinen aikakausi. Mä oon tämän kokenut näin, että tämä Leijan nämä viimeiset poikalapset kuvaavat tätä aikakautta. Ja nämä orjattarista syntyneet tosiaan pitkiä vuosisatoja. Sitä suunnatonta pimeyttä, minkä on roomalaiskatolisen kirkon kautta tullut. Mutta mihinkä mä tämän jäinkään? Joo, niin Leija sanoi, Jumala on palkinut minulle sen, että annoin orjattaren miehelleni, ja hän antoi hänelle nimen Isaskar. Ja Leija tuli jälleen raskaaksi, ja synnytti Jaakobille 6. pojan. Silloin Leija sanoi, Jumala on antanut minulle hyvän lahjan. Nyt mieheni on asua minun luonani, sillä minä olen synnyttänyt hänelle 6 poikaa. Hän antoi hänelle nimen Sepulon. Sitten hän synnytti tyttären ja antoi hänelle nimen Riina. Tässä on tapahtunut erikoinen tapahtuma. Ennen kuin minä puhun nyt tästä, mitä tämä Riina symbolisoi. Ensiksi ennen kuin lähden sitä kertomaan. Yhtään en tarkoita mitään tästä historiallisesta Riinasta,
tästä naisesta, joka sitten raiskattiin. Mistään ainakaan minä en näe, että Riina olisi itse sen saanut jollakin tavalla tällaisella paljastavasti pukeutumalla tai tällaisella aikaiseksi tämän raiskaamisen. Ja tämä historiallinen Riina on mun puheessa täysin viaton tähän asiaan, mutta tässä on erikoinen esikuva. Katsokaa, sisaret, veljet, hengellinen portto, se esitellään naisena. Mä oon tämän kokenut jo kauan sitten. Tässä on lopun ajan seurakuntien vaara, tämä raiskattu Riina. Tämä on esikuvallinen meille, jotka elämme lopun ajan seurakunnissa. Tämä on erittäin suuri esikuva meille, että meidän ei käsi näin ja tämän lopun ajan seurakuntien ei käsi näin. Mutta kyllä me näemme sen. Laodikea, se on kirjoitettu Raamattuun, että sellainen aikakausi tulee ja se on valitettavasti tullut. Me elämme nyt Laodikean aikakaudessa. Ja tämä raja toki kulkee sydämiä myöden. Jumalalle kiitos, että elämme myöskin Filadelfian aikakaudessa. Se ilmestyskirjan viimeinen seurakunta, jolle tosiaan sanotaan näin, että voimasi tosin on vähäinen, mutta sinä olet pitänyt minun sanastasi kiinni. Minä olen ottava sinusta vaarin. Oliko se näin tämä sana? Se tarkoittaa sitä, kuulkaa tämän aikakauden uskovat. Meidän tulee ottaa, kuulkaa, pitää tästä sanasta kiinni, koska sen näyttää Herra arvostavan meille lopun ajassa valtavan paljon. Hän on luvannut ottaa meistä vaarin ja pelastaa meidät nimenomaan siitä hetkestä, joka tulee koskemaan koko maan piiriä, siitä valtavasta vihasta ja vihan ajasta. Ja siinä on tosiaan tällainen avainsana, että me olemme pitäneet hänen sanastansa kiinni. Me ollaan sellaisessa aikakaudessa. Jatkuvasti tulee sellaista seurakuntien pakkoa tulla, joka ei olekaan Jumalan sanasta lähtenyttä. Ja nimenomaan sitä paljon sellaista sielullisuutta, joka koskettaa vain tunne-elämää, ei todellista uudesta syntynyttä meidän uskovien henkiä ollenkaan. Ja siinä on justiin näitä tällaisia Laodikian merkkejä. Ja tämä Riina, joka raiskattiin, tämä nimenomaan on esikuvallinen tästä. Joo, nyt sitten minä jatkan tästä eteenpäin. Mutta Jumala muisti Raakeliakin. Ja Jumala kuuli häntä ja avasi hänen kohtunsa. Niin hän tuli raskaaksi ja synnytti pojan ja sanoi, Jumala on ottanut pois minun häpeäni. Ja hän antoi hänelle nimen Joosef. Sanoin, Herra, antakoon minulle vielä toisen pojan. Eli tämä nimi ei Joosef tarkoittaa sitä, että lisää on tulossa, niin kuin se oli tässä jakeessakin jo. Mitä tämä symbolisoi nyt? Nyt Israelin symboli, Raakel, synnyttää tämän Joosefin. Tämähän on selkeästi toteutunut. Tämä tarkoittaa meidän aikakaudessa sitä, että juutalaisia on tullut nyt seurakunnan aikakaudessa uskoa. Katokaappa, sisaret, veljet. Joosef nimittäin syntyi siellä pakanamaalla, ei vielä Israelissa. Tämä tarkoittaa nimenomaan tätä. Tähän valtaosin pakanoista muodostuneeseen seurakuntaan. Tähän on tullut oikein jonkun verran kaikkialla maapallolla on juutalaiset tullut uskoon. He ovat perustaneet omia messianisia seurakuntia. Minäkin on Venäjällä ollut monta kertaa tällaista messianisessa seurakunnassa. Tämä on tosiaan tällainen esikuva tässä. Ja Israelissahan on koko ajan lisääntynyt messianisten uskovien lukumääräkin ja myöskin seurakuntien. Me olemme saaneet sieltä hyviä uutisia useinkin. Ja kun Raakel oli synnyttänyt Joosefin, sanoi Jaakob Laabanille, päästä minut menemään kotiin ja omaan maahani. Anna minulle vaimoni ja lapseni, joiden vuoksi olen sinua palvellut. Mennäkseni pois, sillä tiedättehän itse, kuinka olen sinua palvellut. Laaban vastasi hänelle, jospa saisin armon silmiesi edessä. Merkkini ilmoittavat, että Herra sinun tähtesi on siunannut minua. Ja mä en näin enempää tästä aiheesta nyt sitten luokkaamaan mennä suoraan tähän toisen pojan syntymiseen. Tässä on nyt näitä tällaisia asioita, jotka ei nyt aivan suoranaisesti kuulu tähän esikuvallisuuteen, mistä minä nyt puhun.
tämähän Jaakob sitten saa tämän valtaosin tästä eläinlaumastakin itselleen. Se tuntuu vähän hassulta kyllä, että vähän niin kuin väärältä, mutta Herra oli kuitenkin siinä takana. Siihen sanotaan sitten siinä myöhemmin, että Herra oli laittanut sen näin, että Jaakob saa tämän palkansa näiden eläinten muodossa ja sai niitä paljon. Sitten niitä piti syntyä juokkaita ja pilkullisia eläimiä, joita normaalisti ei niin paljon syntynyt. Ja voit itse lukea, että tässä on tällaisia erikoisia asioita, miksi näin käytiin, mutta niin siinä sitten käytiin ja Jaakob pääsee sitten lähtemään. Sen on välillä tämä niin sanottu kuuluisa Jaakobin painikin. Nyt kun Jaakob taistelee ilmeisesti ennalta olevan Jeesuksen kanssa, näin sitä tuntuisi olevan, koska sanotaan, että hän paini Jumalan kanssa ja voitti. Millä tavalla? Hän pääsi nöyrtymään siinä, koska siinä oli suuri pelko, koska hänen veljensä Esau oli tiedossa, että lähtenyt 400 miehen kanssa Jaakobia vastaan. Ja siellä Jumalan hengen piti mennä sinne Esaun sydämeen, että tätä taistelua ei tulisi, jossa kaikki nämä olisi tuhottu sitten, Jaakob itse ja hänen vaimonsa ja lapsensa ja hänen koko porukkansa, ja tämä karjalauma tulisi varastettu. Mutta mä en lähde siitä puhumaan tämä enempää, koska se ei niinkään kuulu tähän aiheeseen, mitä minä tässä nyt sitten tarkoitan puhua. Mä luen luvusta 35 nyt sitten tämän tästä eteenpäin, jakeesta 9. Ja Jumala ilmestyi jälleen Jaakobille, hänen palattuaan Mesopotamiasta, ja siunasi hänet. Ja Jumala sanoi hänelle, sinun nimesi on Jaakob, mutta älköön sinua enää kutsuttako Jaakobiksi. Jaakob tarkoittaa siis pettäjää, vaan nimesi olkoon Israel. Niin hän sai nimen Israel. Ja Jumala sanoi hänelle, minä olen Jumala kaikkivaltias. Ole hedelmällinen ja lisäänny. Kansa, suuri kansan joukko sinusta tuleva ja kuninkaita lähtee sinne kupeistasi. Mekin, Uuden liiton uskovat, me kuulumme tähän samaan joukkoon, tähän suurten kansojen joukkoon, jota on lähtenyt hänen kupeistansa. Me olemme hengellisesti päässeet tähän mukaan, emme lihallisesti. Ja maan, jonka minä olen antanut Abrahamille ja Iisakille, minä annan sinulle. Myöskin sinun jälkeläisillesi minä annan tämän maan. Eli tästä tuli nyt tämä maalupaus taas kerran kerrottua. Tämä nyt monta kertaakin esiintyi tässä ensimmäisen Mooseksen kirjassa. Ja tässä tuli kaikki nämä miehet, joille tämä lupaus on annettu. Tämä on niin erikoinen tämä aikakausi nyt. Hyvätkin sanantuntijat. Ei ole pitkää aikaa, kun mä kuulin tällaisen hyvän sanantuntijan sanovan näin, että tämä maa ei tullutkaan tämä suurempana osuutena nyt sitten näille juutalaisille, koska Haagar synnytti tämän Ismailin, ja nyt nämä Ismailin pojat ovat sitten näillä muilla alueilla, aivan niin kuin olisi luvattu heille. Ei missään tapauksessa luvattu. Maalupaus tuli vain Iisakille. Ismailille sitä ei tullut. Eikä tullut tätä maalupausta myöskään sitä myöhemmin, kun Saaran kuoleman jälkeen Abraham otti tämän keturan. Heidätkin ajettiin vielä Abrahamin eläessä täältä Israelin luvatulta maalta pois. Ja he saivat vain lahjoja. Se on täysin varmaa, että tämä maan lupaus, mikä on annettu, se tulee 1000-vuotisen valtakunnan alussa ulettumaan Eufratille asti. Mutta en siitä tällä kertaa enempää. Ja Jumala kohosi ylös hänen luotaan siitä paikasta, jossa hän oli häntä puhutellut. Ja Jaakob pystytti patsaan siihen paikkaan, jos hän oli häntä puhutellut, kivipatsaan, ja vuodatti juomauhrin sen päälle ja kaatoi öljyä sen päälle. Ja Jaakob nimitti sen paikan, jossa Jumala oli häntä puhutellut Peetteliksi. Sitten he lähtivät liikkeelle Peettelistä. Ja kun vielä oli jonkun verran matkaa Efrataan, joutui Raakkeen synnytystuskiin, ja hänen synnytystuskansa olivat hyvin kovat. Nyt pitää huomata, nyt tämä toinen poika, tämä Benjamin, tämä ei synnykään pakanamaalla. Tämä syntyy Israelissa, luvatussa maassa. Ja kun hänen synnytystuskansa olivat kovimmillaan, sanoi kätilövaimo hänelle, älä pelkää, sillä tälläkin kertaa sinä saat pojan. Mutta kun hänen henkensä oli lähtemäisillään, sillä hänen oli kuoltava, antoi hänen nimen Penoni,
joka tarkoittaa kärsimykseni poikaa. Mutta hänen isänsä antoi hänelle nimen Benjamin, joka tarkoittaa taas sitten onnenpoikaa. Niin Raakel kuoli siellä ja hänet haudattiin Efratan tien varteen, se on Betlehemiin. Ja Jaakob pystytti hänen haudallensa patsaan. Tämä Raakelin hautapatsas on olemassa vielä tänäkin päivänä. Ja isä lähti liikkeelle sieltä ja pystytti teltansa tuolle puolelle karjatornia. Mitä tämä nyt symbolisoi meille? Tämä Benjaminin syntyminen. Katsokaa nämä molemmat sanat tästä, että hän oli kärsimykseni poika, mutta sitten myöskin onnenpoika. Katoppa sisareni veljeni. Tämä tarkoittaa sitä, kuka edessä ehkä pian alkavan vihan ajan jälkeisessä ajassa. Kun Israel tulee katsomaan häneen, jonka ovat lävistäneet, he joutuvat hirvittävän tuskaiseen aikaan. Kauhea näin sanoa, että voi, ei viittisi sanoa tätä, että tämä mitä he nyt ovat kokeneet tässä sodassa, mikä siellä on nyt meneillään se ollut. Tämä ei valitettavasti vielä ole mitään sen vihan ajan rinnalla, mihinkä tulevat joutumaan. Mutta niin kuin Jeremiakin siellä sanoo selkeästi, että Jaakobille tulee tällainen vihan aika, ahdistuksen aika, mutta hän on pelastuva siitä. Se Israelin jäännössä, joka tulee katsomaan häneen, jonka lävistäneet. Ensiksi se on tällainen kärsimyksen poika, mutta sitten, kun Herra Jeesus Kristus tulee, tuhoaa nämä Israelia ja Jerusalemia piirittävät joukot. Kuulkaa, sitten tämä Israel on onnenpoika. Ja tämä valtava onnellisuus tulee sitten leviämään koko maapallolle. Ja ajatelkaa, siinä on sieluvihollinen silloin sirottuna kokonansa. Tällä hetkellä sieluvihollinen on täysin vapaana ja tulee olemaan koko tämän seurakunnan ajan aivan täysin loppuun asti. Ja tulee yhä lisää käyttämään tätä tällaista vihan vaikutusvaltaansa sekä meitä uskovia kohtaan että Israelia kohtaan. Tässä on tällainen vielä, mikä oikein vahvistaa tätä. Tässä on Hosean kirjan luvussa 13. Tässä on tällainen jae 13. Hänelle tulee synnyttäjän tuskat. Hän on älytön lapsi, sillä hän ei aikanansa tule esiin kohdusta. Tämä tarkoittaa nyt, että sanotaankin edellä, puhutaan Israelista, puhutaan Efraimista. Tämä näyttäisi kyllä tämä jae tarkoittavan Israelin pohjoisia heimoja, mutta kyllä se tarkoittaa sitä kuitenkin tässä suuressa mittakaavassa myöskin Juuraa ja hänen liittyneitä israelilaisia. Tämä on heillä edessä, koska Israel ei ole tullut aikanansa esiin kohdusta. Se aika olisi ollut viimeistään tulla kohdusta. Silloin kun evankeliumi meni apostolisen aikana valtava voima ja ihmeiden ja merkkien kautta eteenpäin. Mutta he vastustivat sitä kansana. Ja siksi se on mennyt tänne asti näin. Siinä on tällainen salaisuus. Se piti mennä meidän pakanojen takia näin. Nyt on ollut tämä noin vajaan 2000 vuoden aika, eikä kovin paljon enää vajaakaan, on ollut meidän pakanojen evankeliumisen aikaa. Ja nyt vasta tässä lopussa, niin kuin edellä sanoin, on alkanut juutalaisia tulemaan uskoon. Me olemme lähellä kaikkien näköjen täyttymyksiä. Tästä ei ole pitkä aika enää näihin hetkiin, kun todella tulee valitettavasti tämä kauhea vihan aika ensin, mutta sitten he katsovat hänen, joka lävistänyt, nimenomaan Israel. Ja nämä, jotka ovat sinne muuttaneet. Ollaan näin valtavan vakavassa ajassa. Herra, antakoon meille armon, että me saisimme pysyä Herran omena ja uskossa, että tämä jumalattoman maailman henki ei saisi meitä valtaansa. Me saisimme pitää pelastuksesta kiinni, että me emme yksilöinä ja Jumalan seurakuntina meisi tähän Laurikian henkeen, mistä edellä puhuin. Mutta valitettavasti tällaista on tapahtunut. Meidän pitää oikein taistella tätä maailman jumalatonta henkeä vastaan. Me näemme tällaisen maailmassa kaikenlaisen pahuuden, noituudesta lähtien lisääntyvän. Kaiken tällaisen huoruuden lisääntyvän. Nimenomaan homouden lisääntyvän, kaiken tällaisen. Herra, antakoon todella meille voimaa, että me saamme taistella näitä tällaisia alueita vastaan ja julistaa
Jumalan sana niin kuin se kirjoitettu on. Ole siunattu Herran Jeesuksen nimen ja valtasuudenne voimassa. Aamen.